Mitä mä tein joutuakseni tänne? Ei me tultu tänne vahingossa. Me nähtiin sairas nainen, joka tarvitti meidän apua. Eikä se näköjään ollut ainoa sairas asia tässä mettässä. Eikä välttämättä ainoa, joka tarvitsee apua. Meidät tuotiin bussilla jotain lääketestiä varten. Se testi epäonnistui ja kaikki sairastui. Kaikki täällä kyllä tietää, että tässä laitoksessa on jotain mätää, mutta siitä ei puhuta. Ei sua yhtään kiinnosta tietää, mitä täällä oikeasti tapahtuu. Jos siellä on vielä järjissään olevia ihmisiä, meidän pitää auttaa niitä. Ei! Toi sun uteliaisuutesi saattaa sut vielä ongelmiin.